Rattijuoppous on pystytty estämään vain niissä maissa, missä alkoholin käyttö on kokonaan kielletty. Aina ei alkoholin käyttökieltokaan ole auttanut. Esimerkiksi Suomessa jouduttiin säätämään ensimmäiset rattijuoppoussäädökset kieltolain aikana. Sen jälkeen niitä on useaan kertaan muutettu. Suomalaisessa liikennevirrassa on huomattavasti harvemmin rattijuoppoja kuin muualla maailmassa. Vaikka alkoholia käyttävistä suomalaisista autoilijoista valtaosa jossain elämänsä vaiheessa ajaakin humalassa. Liikenne raitistui Suomessa vuoden 1977 jälkeen, jolloin käyttöön otettiin promillerajat ja poliisi ryhtyi valvonnassa käyttämään puhalluskokeita. Onnettomuuksien määrä ei kuitenkaan ole vähentynyt samassa suhteessa, vaan vuodesta toiseen kuolee noin 100 ja loukkaantuu noin 1000 ihmistä liikenteessä alkoholionnettomuuksissa. Onko olemassa enemmän tai vähemmän vaarallisia rattijuoppoja? Me päätimme tutkia ja järjestimme kokeen, jossa testasimme, mitä alkoholi vaikuttaa kuljettajan auton käsittelykykyyn ja ajotaitoon. Moottorikäyttöisen ajoneuvon kuljettaminen yli 0,5 promillen humalassa on rikoslaissa kielletty. Tästä syystä teemme testit autolla, josta moottori on poistettu. Siksi meidän automme moottoritila näyttää tällaiselta, vaikka auto muutoin on toimintakuntoinen. Tieliikennelaki kieltää myös moottorittoman ajoneuvon kuljettamisen humalassa tiellä, jos se aiheuttaa vaaraa toisten turvallisuudelle. Siksi me järjestämme kokeet aidatulla ja suljetulla Ahveniston moottoriradalla, jotta olemme tien ulkopuolella. Olemme tarkistaneet viranomaisilta, että näin toimien lakia ei rikota. Kokeessa kuljettajat käyttävät 4 pisteen turvavyötä ja kypärää. Kokeessa tutkittiin kuljettajien ajotaitoa todellisen liikenteen kaltaisilla tehtävillä. Testit ajettiin 50 kilometrin tuntinopeudella. Radan pujotteluosuus vaati kuljettajalta tarkkaa ja oikea-aikaista ohjauspyörän käyttöä. Portti vasemmalle, portti oikealle, portti vasemmalle. Jarruun ei saa koskea koko... Seuraavassa tehtävässä tarvittiin nopeaa päätöksentekoa ja toimintaa, kuten yllättäen syntyvässä liikennetilanteessa. Seinän takaa oli nopeasti löydettävä avonainen portti, vaihtoehtoja oli 4 ja kuljettajat eivät etukäteen tienneet, mikä porteista oli avattu. Se on oikealla. Lopuksi auto piti pysäyttää keskellä olevaan kujaan. Kuljettajana kokeessa oli ensimmäisenä päivänä 3 kokenutta paljon autoa ajanutta ammattilaista ja toisena päivänä 3 nuorta, joiden ajokokemus on vielä vähäinen. Jokainen kuljettaja harjoitteli ensin radan perusteellisesti, että pystyy ajamaan sen selvänä puhtaasti ilman virheitä. Testit tehdään 0,3, 0,7, 1,2 ja 1,7 promillen humalassa. Volkkari valmiina. Volkkari saa tulla. Testien tuloksissa ryhmien välillä ei ollut merkittäviä eroja. Alkoholi vaikutti kokeneiden kuljettajien suorituksiin yhtä herkästi kuin nuoriin kuljettajiin. Mielenkiintoista oli huomata, että jo 0,3 promillen humala aiheutti kummallekin ryhmälle virheitä. Siis näitä kuljettajia ei vielä rangaistaisi rattijuoppoudesta. Ei minulla tälle ole ja ei. Ja. Humalan lisääntyessä ajo muuttui kulmikkaan kömpelöksi, varsinkin nopean päätöksen ja suorituksen tekeminen tuli lähes mahdottomaksi.
kyllä tuo puettelurata, jota on koko päivä harjoiteltu, niin se vielä jotenkuten meni, mutta sitten kun olisi pitänyt ehtiä nähdä tässä, että mihin pitää mennä, niin ei kyllä enää reaktiot pelaa sillä lailla, että ei kyllä enää tiennyt yhtään mihin suuntaan pitää kääntää. Sitten kun huomasin, että este on siinä, niin siinä vaiheessa luovutin. Muutamat kuljettajat menettivät täydellisesti autonsa hallintaan. Me katsoimme kokeneiden kuljettajien ryhmän kanssa kuvanauhalta heidän suorituksiaan heti seuraavana päivänä, kun kokemukset olivat vielä tuoreessa muistissa. Tämä seuraava on, Jari, sun kakkoskierros. Sulla on tässä 0,7. Joo. Ja itse asiassa nyt ei tuntunut mitenkään kauhealta känniltä vielä täältä alhaalta, kun istuskeltiin tuossa terassilla, niin ei tuntunut erityisen humalalta. Mitä tuossa kohtaa tapahtuu? Muista se menee valtavan pitkään, auto liikkuu vieläkin ja nyt vasta pysähtyy. Mä törmäyksen jälkeen painoin kytkin polkimen pohjaan, kun piti jarruttaa. Mä painoin polkimen pohjaan. Mä painoin sen uudestaan vielä pohjaan, vasta 3. kerralla jarrulla. Tämä on, Sami, sun kolmas lasku. Lähellä mennä silloin keinoin. Huomaatko, se meni aika taitavasti, näin täältä katsottuna. Nyt mehän ajettiin saman tien uudelleen. Ihan sama rata. Lisäämättä yhtään alkoholia ja promille pysyy samana. Oletko sä yhtään eritellä näitä kahta eri laskua, jotka on siis ihan samassa humalassa, mutta toisella kertaa onnistuu, toisella kertaa ei? No siinä aavisti kääntää ennen kuin tuli siihen portille ja samalla lailla yritti sitten siinä toisessakin, mutta väärään suuntaan. Tässä on, Tuija, se lasku, jossa sä myöskin ajoit 2 kertaa peräkkäin. Joo. Jossa me ei muutettu laisinkaan sun humalan määrää. Ja niistä jälkimmäisessä kävi näin. Ero. Ei se jo sinne lähtiessäni oli tosi epävarma olo, että oikeastaan tuntui pahalle mennä, koska se niinku tunsi itsestään, että nyt ei ole kaikki kohdalla. Että ei siinä, ne ei refleksit toiminut, tahto kyllä tehdä ja pujotella, mutta ei enää ollut mahdollisuuksia ehtiä. Ja tuossa kun se sitten lähti, niin ajattelin, että ei nyt vielä paina sitä jarrua, että yritän kuitenkin oikaista sen, mutta ei siinä ollut enää mahdollisuuksia. Arvaas, mikä oli ei kyennyt. Arvaas, mikä oli tämä lukema, mikä puhallettiin sulta tämän jälkeen? Olisiko se sitten sitä yhden luokkaa ollut enemmänkin? 1,2. Te olette siitä aika harvinainen ryhmä. Te olette nyt tietoisesti ollut rattijuoppoja. Harrastaneet rattijuoppuutta tietoisesti. Ja tämä on sen verran historiallinen ryhmä muutenkin, että mä en muista tai ainakaan kuulleeni, että tällaista olisi vähän aikaan aikaisemmin edes kokeiltu. Mitä olette mieltä muuten tämän tyyppisestä kokeilusta? No, se, mitä itse puhut tuossa aikaisemmin eilisen päivän kokemuksista, siitä kuinka olet puhunut asioista, mutta nyt vakuutut, niin olisit ollut huomattavasti vakuuttuneempi vielä, kun olisit ollut itse meidän asemassa ajamassa tuon radan siinä pikkutuiskeessa. Se on aika vakuuttava kokemus. Kyllähän mun tästä pitäisi selvitä, mutta kun ei mene, niin ei mene.
Tohtori Martti Mäki, olette tutkinut rattijuoppoutta ilmiönä. Meidän suorittamassa kokeilussa havaittiin, että jo hyvin pienet alkoholimäärät, jopa 0,3 promillen humala, sekoitti ajotaitoa niin paljon, että se koirata ei enää mennyt kunnialla lävitse. Miksi ihminen näin pienestä alkoholimäärästä häiriintyy? Alkoholilla on sellainen vaikutus, että se häiritsee sekä tätä yleistä arviointikykyä että sitten näiden pienten tehtävien yhteensovittamista. Se ikään kuin pirstoo ne yhteydet siellä ajotehtävien osien välillä. Ja siitä johtuu se, että jo kokeneillakin kuljettajilla pienet alkoholimäärät aiheuttavat virhesuorituksia. Rattijuopot eivät ole mikään yhtenäinen ryhmä, vaan se oikeastaan voitaisiin jakaa 3 ryhmään. Sellaiset ensiksi, jotka satunnaisesti, ja lainausmerkeissä voisi sanoa, joutuvat rattijuopuiksi. Sitten sellainen ryhmä, joilla alkoholi on jo ongelma, ja tästä itse ongelmasta sitten johtuu, että rattijuopumus on todennäköinen. Ja sitten viimeiseksi sellainen ryhmä, joilla alkoholin käyttö on jo sillä tavalla ongelma, että henkilö ei sitä kykene kontrolloimaan ja silloin hän tekee tietysti kaiken, minkä tekee, niin humalassa ja myöskin tietysti autolla ajamisen. Useimmat ihmiset eivät tiedä, mitä rattijuopumuksesta seuraa, jos siitä kiinni jää. Ensiksikin semmoinen asia, joka on hyvin uusi monelle, on se, että vakuutus ei korvaa rattijuoppouden aiheuttamia seuraamuksia ja silloin henkilö joutuu maksamaan itse aiheuttamansa kustannukset ja tälläkin hetkellä vakuutusyhtiöillä on perinnässä tämän tyyppisiä summia niin 10 miljoonien markkojen edestä.